Eevi, muistaaksä kun me käytiin Beettelissä? On meidän perheen hauskin muisto matkaa Beeteliin. Päivistä on parasta, me yhtenäinen sanottiin. Päivittäin Beetelissä kaikki työssä ahkeroi. Jehova ja muita ihmisiä palvella näin voi. Beetel, huone Jumalaa, tuo nimi kertoo, hän paikan omistaa. Beetel, huone Jumalaa, tärkeintä palvella on aina Jehovaa. He valmistavat raamatut ja kirjat, näin me sen. Siksi valtakunnan totuuden voi tietää jokainen. On kiva käydä Beetelissä, itse nähdä saa paikan, jossa koko ajalla palvellaan Jehovaa. Beetel, huone Jumalaa, tuo nimi kertoo, hän paikan omistaa. Beetel, huone Jumalaa, tärkeintä palvella on aina Jehovaa. Tärkeintä palvella on aina Jehovaa. Mäkin haluan isona Beetteliin.